Noin, kakkospäivä. Tulee hieno päivä. Tästä ei pääse, mutta pääsee. Tänäänkin tuolta Europa, mutta aika nätit maisemat. Europa ja Westball-kisa. Ete ja Jaakko vastaan Jyrki ja Pekka. Keli on aika lailla 5/5 täydellistä. Ihan hienot maisemat tässä kohtaa. Ajellaan tonne Suomen kelit pois. Noniin, Eurooppa 1. Jana Dede. Tästä tulee Dede hyvä päivä. Tuliko Dennis pelaamaan taas? Joo. Taas. Fantastic. Myki fantastica, bre. Ei oo ihan samanlaista tuulet. That's my partner. Se on varmaan kupissa. Oikeesti. That's my Se voi olla partner. green. Osuu, mutta aika hyvä lopputulos. Se voi olla greenillä oikeesti. Toi se ei mennyt Faadeen kengille. Varmaan. Loistava lyönti se on. Se osui sitä edellistä ryhmää jaloilla. Varmaan. Se on niinku eilen Toi- lyönti. Sama kuin Joo. eilen. Scrambles tää olisi ollut ihan ok, mut nyt on nyt alkaa olemaan niinku Pekka hartiolla tää teidän Alkaako heti tässä kohtaa ykkös- jo? ykkösväylä Peksi hartiolla. Käänny nyt vittuu. Ostitko sä noi pallot justi äsken? No ne on siellä sitten. Ei toimi nuo Joo, pallot. meni heti palautukseen. Halmeen punu. Ei se nyt bunkkeri. Tulee hyvä. Se on hyvä. Jep. Ajaa! Ai. Vittu rullas hyvin. Ylämäkeen vielä. Aika hyvä. Ei vaan breikkaa. Ei vi... Noniin, pöydikortti. Hyvä ja ujo. Onko Kimmi? Turha ujo on. Onkin. Aari. Edellästä kasvaa. Joku voisi sanoa täydellinen. Itse sanoisin perfetto! Se oli hieno. Hieno Jyrki. Lauta bro. On! Four left. Four. Adse. Mistä vielä? Mä lyön vielä yhden. Se varmaan jäi. Sokkolyönti.
Noniin. Rauta 7, about 150. Vaarapallo. Oppa. Pitääkö huutaa? Jäi peli. Jäi vielä matka. Niin, vaikka ei. Se on varmaan Kimmi, onko? Ei. No Ei vielä. Vähän bensa loppu. Mä laittaisin Jyrki tuohon. Vedette. Saatiin yksi tulos. Silleen, että se menee Mun sisään. pallo hukkui johonkin. Tähän. Mikä Jyrki lähti? Ei ollut oikein hyvä. Ei ollut oikein. Hyvä väylä nyt tää kello. Ei vittu, mä ajattelin sittenkin. Saat ehkä tänne. Tonne päin. Tonne päin. Täältä tuolta kautta. Tuleeko perfecto? Tuleeko perfecto? On vähän tällä. Ei vaan siihen. Oikeisen reunan mä näkisin kyllä se sama oikeisen reunan. Oikea reuna. On ulkona. Tuu! Mä en tästä on paskalla. Ei ollut perfecto. Kellas kotiin sweet spotissa Denniksen kanssa. Sieltä rinteestä. Noin. Pitää olla tyytyväinen. Täytyy olla tyytyväinen. Ei perfecto, Ei mutta... perfetto, mutta bueno. Semi bueno. Toi on bueno. Buenon määritys on syntynyt. Noniin. Pekka painaa tiistaina jo Sunday Redillä. Tänään paistaa niin kova aurinko, että naamakin yhtä punainen päivän päätteeksi. Se voi mennä muuten pitkälle. Bunkkeri pelasti. Ei kuitenkaan ollut sillalla. Ei ollut bueno. Ei ollut bueno. Mainosvideo. Rullaa. Rullaa. Ei rulla. Oli vähän paksu osa. 43 metriä. Ei se huono ollut. Vois sanoa, että huono. Sen vitsiä pitää putata vielä. Vedette. Nyt on hyvä. Aika suora. Mones oli? Lyönti. 5. Detter meni eka tonne pöpelikkö. Mulla lähtee 3 tästä. Mene. Sitten mä hain. Toki. Mulla oli vielä vähemmän. On oikein väylä. Sieltä bueno.
Oliks toi se bueno? Toi on vähintään buenolle jopa perfetto! Tää jyrkkii. Hieno. Vamonos. Oliko rauta Eka 2? vamonos tänään. hei. Oliko rauta 2? Ei oo, oli rauta 6. Okei, safety peli. Tää on fiksujen miesten laji ja naisten. Enniskin saa vähän vaatetta pois. Ja toppatakkia enää. Ei. Palvelia kämpillä. Samanlainen kuin eilen Pekka. Samanlainen. Pekka panee, vittu mä tykkään kun se panee. Ei välttämättä mene. Jäikö? Mitä kävi? 30 metriä ilmaa kaarpäätistä. Mutta Ja mihinkäs? pomppas vasemmalle. Okei, Todennäköisesti oli niin lähellä. Alas. Se on hänessä. se on mettässä. Onks siellä on, joo, punaiset, saat jatkaa sieltä. Väylä 4, rauta 5. Out. Vähän duutti. Pitää olla ihan jaksaa. On hyvä. Ei nyt On voi hyvä. sanoa, että se on huono. Se on semi-perfetto! Se on hieno. Edellisen väylä kuvaukset jäi vähän vähempää, kun oli vähän Tilannetta. tilannetta. Dennis sai 10 korttia ja mulla viivoja. Jykä teki. Täällä bogi. Jykä bogi. On pelissä. Hyvä. Meiks mä? Samanlainen kuin eilen minimivaatimus. Joo. Parempaa tarvitaan. Vaadi. Hyvä I love you, bro! Wow. Hienoa. Lautaan, bro. Pekkaris. Perfetto. Se oli hieno. Ei hyvä, mutta Tulee takas. Tulee takas. Tuliko kaarpäät tuo? Se oli tietyllä tavalla aika bueno osuma tuohon puuhun, mutta... Tulee vieläkin. Vieläkin tulee tietä pitkin. oh Ei tulee vastaan kohta, kun mennään niin. Oh my fucking. Pakko ottaa uusi video, kun Jyrkin pallo tulee vielä. Ei, pakko mennä kuvaan. Kaljat, hei! Ei vittu, ajukki! Toi oli bueno osuma kyllä. Perfetto. Kävi tuolla puussa. Tuolla noin ja rullas tohon noin. Ei jumala. Hyvä. Bunkkerissa oikealla. Niin tekee. Täydellinen avaus. Siitä liipuu. On se! On se! Ai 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 ai. Perfetto! Ei huono. Ene! Onko Kimmi? Oo. Vaari eikä? Ene! Menee. Hyvä puhti. Sitten tulee kyllä pituuskontrolli ollut kyllä hieno. Ajakko. Oli kyllä aika terapia tuo edellisenä. Oli hyvin pelattu. Kaikki lyönnit oli täysin. Läheltä. Kenellä kentällä. Opa. Pitääkö huutaa? Far left! Niin tuli. Näköhän se peli. En tiedä.
Ei vähän On kiva. On On todella kiva kolina. On ihan mahtava lyönti. Vähän vaan näin. Mihin tuli alas? Se vuotaa tonne alas. Missä se on? Tuolla se menee. Mutta jäi peli. Ei oo paras paikka lyödä kakkosta. Hyvä, että se meni tuon kuunnelta tuolta. Se on. Nyt tarvitaan pomppia. Tuolta tulee. Ei se jäi siihenkin. Se on uusi lyönti. Joo, ei tuolta ei kyllä jatketa. Ei kappunasi. Voi olla hyvä. Se on väyläosu. Lopputulos on aika lyöntiin hänen. Joo. Viimeisen päälle. Jälkeen peli ei oikein kuli. Joo, hyvä. Sekin on vedet tai tuolla. Huska. Tuolla menee. Se on ihan ok. Se jäi peli. Näinkö? Jäi. Oho, mihin mä kuvaan? Sinne se on. Ihan jees. Aivan paska. Noniin, 90 metristä. Mieluummin oikealle kuolla. Näyttää todella hyvältä. Jaksaako? Wow! Harmi vaan, että eka pallo meni tonne pusikkoon. Älä nyt tollaista videolle kerran. Veitsi on tuo. Aika hyvä oli lähestyä. Tää video vois varmaan poistaa. Suoraan deleteen vaan sieltä. No. Siitä jatkuu suoraan jo kuvaus. Kamo saatana. Tää menee samalla. Otan nyt vähän fiiliksiä tosta vaan. Hyvät on pituudet kyllä ei oo. Täydellinen. Se on hieno. Tulee. Perfetto! Mainio. Joo. Hieno. Hieno. Vamonos! Nyt on hienoa. Jääkö henkiin? Jää. Tää on pieni fade vielä. Vittu nyt tullaan.
Four! Minne tuli? Työmaalla on. Four! Four! On pelissä. Se on pelissä. Hyvä de. On pelissä. Aisin. Pitääkö huutaa hei? Tuolla voi olla vasemmalla. Se on täydellinen. Pani vähän kiukkua liikaa. On oikeestikin se täydellinen. Mä veikkaan, että toi rullaa aivan saatana. Jep. On pelissä. Four! Four! Tänään piirretään Jessinän selkään. Äijä on tehnyt ison aloitteen. Nyt tuli vihreä valo. Päivetään Iso-Pekka esiin. Pitääkö huutaa, onko siellä ketään? Ja vähän liikaa. Jaksaako? Muuta oli hyvä lyönti, mutta lyhyt. On muuta aika vitu ei se oo Bunker. hyvä. No on se ihan ok. Shortside, ei hyvä. Aivan. Se on hyvä. Hienoa. Vau. Hieno. Ei oo. Ota rullat sieltä. Ei lasketa. Voit nostaa pallo. Rauta 9. Aika hyvä. Hetki enemmän. Oh. Hyvä Pekka saanut tästä. Apunu vaaraa. Bunkeri pelattiin. Apedes. Sieltä saa. Pane se. On hyvä. Anna! Siellä se pommi. Hieno Pekka. Tulee. Tulee tuolla. Hyvä. Oliko hyvä? Bunkkeri takana. Oliko perfetta? Ei perfetto ollut.
Tulee. Onpa täydellinen. Hienoa. Ihan ei mene. Vitsi mikä pomppu. Vedäkö nyt tietä pitkin vaan tonne alhaalla? Yes you can, bro! Otti tuo vitun roski. Joo, jäi sinne taakse. Aika inhottava paikka. Sinne päin. Hyvä jäi. Jaakko, show us the money. Rauta 6. Pitäis osua. Kun mies kaat. Täällä on punaista. Vittu! Vamonos. Vittu sä oot Pekka ihana mies. Kiipoksis. Kiipoksis ihana mies. Vittu kun oli hyvä. Mikä se oli? Ford! Tota ei pelasta vittu mikä. Inte perfetto. Puska soi. Se hyppäs puskaan sekin. Jop. Tulee hyvä. Hyvä. Tulee hyvä. Hienoa. Ihan loistava. Kun ei rulla sinne alas. Ei, en usko, että meni alas. Oliko mukaan hyvä? Oli. Täydellinen. Kiiltä, se on kyllä huikea kaveri. Menee puhki. Ei bunkkeri pelaa. Ois muuten mennyt puhki. Jäikö bunkkeri? Jep. Ois mennyt puhki muuten. Ois mennyt puhki. Fuck. Puutakaa joo. Ford! Toimi myrkytyksen jälkeen. Hieno. Parempi. Menee. Jäi siihen päähän. Jep, jäi. Valitason teet. No niin Dennis, pistäs parketille. Mene. Olipa lyhyt. Kakkospallo. Vähän tuulee tuolta vasemmalta. Täällä kaveri reijällä numero 13 rupeaa laittaa parketille. Toimittaako? Mä ajattelin, että toimit tonne. No fadea valitettavasti. Ei toimittanut. Setä pöydiä.
oli kyllä vitun paljon isompi breikki, mitä mä ajattelin. Puolella isompi. Oisit pysäyttänyt jalalla. Hyviä putteja. Kaikki on kimmirangella. Se menee. Ei se mene. Se menee ohi. Kun mä tässä, mutta lähemmäs lippu. Tuolla lähden pari 3. Kato, kaveri laittaa parketta. Hyvä Dennis toi. Ei se ihan oo parketta siellä. Kentähoitaja soitti Jyrkille, että mihin laitetaan lippu tässä tänään. Ole. Onko tehty Jyrkin lyönnillä? On se vähän tehty. On se tehty, bro. Ja sekin on pommivarma. Pommivarma. Oliko tää jo perfecto? Aika lähellä perfecto oltiin. Mitäs Pekka? Tuleeko bueno vai perfecto? Macho. Semi bueno, macho fantastic. Macho fantastica tulee täällä. Vaikka haja pienellä drawlla tuolta. Lähtee hakee vähän muotoa lyöntiä. Vähän topi Se on. tuli vähän. Tervetuloa. Oho, tervetuloa metsään. Oho. Ei ollut bueno. Ei ollut macho fantastica tänään. Vähän liikaa. Dennis on hyvin. Voit sekin varmaan. Ei! Se on takapellos. Siellä Dennis laittaa realo 14 palloa kuppiin. Pallo ilma ja sit kuppiin. Kato, sieltä se tulee. On! Ja no! Hyvä Dennis, vamonos! Perfetto! Tää on nyt stress free chippi. On hyvä. Kyllä jätkät osaa pelata. Katon jumalauta. Mutta parempaa vaaditaan. Oh! Oli hyvä yritys. Todella jees. Ani, come on! Setää paat sisään. Setä lai. Mikä on tulos? Tör. Pirtelee. Ai. Vähän vielä. Vähän tekemistä. Jäi vielä vähän tekemistä. Kauhea putti. Nyt sedällä on vähän tekemistä. Ai! Tuleeko paasi? Maistuuko? Kyllä Jyrki kyllä laittaa nää. No, hyvä. Tulee kolina. Pysyy. Hyvä. Fiksu lyönti. Fiksu oli. Mikä mä jahkoa kun... On ok. Amanas! Ei ollut hyvä, mutta... Amanas se käämä. Vittu se rullaa. Reikä numero 14, lähdetään hakemaan pari. Ellei jopa Jessica Alpa. Tällä välillä Jessica Alpa. Jessica Alpa odottaa tuolla. Kuka haluaa? Hiipeekö sitä selkää? Joku voi sanoa, että se on hyvä alku. Se on hyvä alku. Hienoa. Joo, ei tän. Tulee. Kentän muoton. Joo. Oli pommivarma väyläasema. Vittu mikä osuu. Pommivarma väyläasema, bro.
Lord forgive me. Can't be making enough hits. Tell me your purpose is ready again. But even a small light, they can burn a bridge. Even a small light, they can burn a bridge. I can feel the changes. I can feel the new people around me. Just wanna be famous. You Ja no. my city found me. Didn't put me on the stages. Bitch, don't kill my vibe. Bitch, don't kill my vibe. I can feel Hienoa. Se on kaunista Pekka, se on kaunista. Aarpäät tippuu auki. Se on tuolla. Alhambraa lähtee taas. Saatko sieltä toisen, se on mun niskan takana niin pahasti. Vanha ei elää taivassa. Nyt. 3. hybridi tähän väliin. Alas. Joo. Noniin, rautavitonen. Yes. Hienoa. Täytyy olla tyytyväinen. Hienoa. Jyrki 3 lähtee. Menikö greeniltä? Oo, liput ihan pari metriä. Menikö? Oi. Ripulla. Hieno lyönti. Kumpi laittaa lähemmin? Hyvä Nounanen osuma. On mitta. Hyvä Pekka. Yes. No hyvä. Ei para. Mä tuun. Ei se niin paljon oo. Ei se oo. Jyrki, mä tuun täältä. Saattais joku 15 sekkiä. Noniin, 5-2. On se liikaa toi mun on, mutta yllättävän paljon heittänyt kyllä tänään. Ja raja. Alas. Pysähtyy lippu. Kiitti. Ene! Vittu kun oli hyvä. Varmaan On ehkä. Oo. Vaara kupi oikein reuna. Alright, väylä 16, 115 metriä. Okei, ei laske. Ei mitata. Luotaa tänne vasemmalle. Ei mitata. Se on hyvä osuma. Nyt Nyt on Lipulle. nyt annetaan Denniksellä. Laitetaan mittan alla, ei siinä. pallo? Wow! On, hieno Den. Nyt on Dennis lähellä. Mä kadotin täysin mihin pallo meni, mutta Silloin se on tuntui lipulla. todella hyvältä. En nähnyt. Vasemmalla bunkkeri. Varaa. Menikö bunu? Pukku. Pitääkö huutaa? Ei tuu. Ei tarvitse. Greenillä. Mitta olisi ehkä ollut. Vittulan väh. On pelissä. Kai se jää. Jäi se mun mielestä. Hienoa. Se on täydellinen. Vittu kyllä äijä on kyllä tiinakova. On hyvä. Hieno feidi.
Tää tuntuu hyvältä. Välillä osuu. Älkää nähdä nyt tiellä mitään. Varpalla. Joo, hyvä. Se on ladulla. Vedetään. Oho. Pikkutopi. Lentorautapemmi. Pitääkö huutaa? Once in your heart, there is nothing can stand in your way. Determination. There's no ability that Satan possesses that is greater than the authority you possess. So if he comes with one thing, you serve a much more God. On muuten hieno. On kyllä perfetto. Mucho fantastico perfetto, bre. Kuinkahan kävi? Ehkä Opelis. Ei jäänyt, eikö? Jäi. mitään. Tuolla on hyvä pomput sieltä. Täytyy olla hyvä. Väylä numero 18. Fögeli. Lippu näkyy. Lippu näkyy. Pökeli yrittää nyt aika suoraan saada. Perfetto. On hieno. Amon. On hieno. Täydellinen, bro. Nyt meni se Macho kumun fantastico. taakse. Siellä rullaa vielä. Macho fantastico taisi. Woo! Shii! Mun reissun paras Shii! dive. Reissun paras dive. 18 väylä. Europa. Kakkoslyönti. Four. Ei muuta kuin uutta palloa taskusta. Pekka. 18 väylä Europa. Uusi mahdollisuus. Mennä. Olisi kiva lopettaa tähän. Aika helkkarin kivan näköinen. Wow. Aivan huikea. Wow. Vää. Birdie.
Welcome to my day. Väylänrauman 13 setat toimittaa Eagleia sisään. Täytyy olla tyytyväinen! Täytyy olla! Hienoa. Joku voisi sanoa, että se on hyvä lyönti, se on perfetto! Bro! Noniin, pelit pelattu ja Päivä pelattu, hei. Pekankaan laitettiin loppua hyvin, kaikki hyvin. Vaikka hävittiinkin se niinku viimeinen jälkiysi silleen, täällä lähdetään imee seuraavaa. Brick House. Mä lautan, Dennis on laittanut konsaa lattialle ihan huolella. En oo laittanut mitään. miten sun pelit meni tänään? Erittäin heikosti. Me saatiin bussikäyntiin noin Räjälä numero 13, sen jälkeen me lähti bussikäyntiin. Joo. Oli 5 pörää, Jyrki ja- pari putkea. Jyrkä ja Pekka otti best balli. Bestballin voitti. Joo. Mites Dennis meillä meni? Näin niinku omasta mielestä. Oli vaikea päivä. Ei bussi käynnistynyt. Ei bussi käynnistynyt. Voitte takaa. lyönyt. Lähditte -2 takaa. Joo, takaisin oli ja jes. Päätte Joo. -1. Oli vähän vaikeita kyllä. Varsinkin pidemmät lyönnit. Tää on kyllä ollut hieno keli. No nyt ei Aika mukavat maisemat tässä meidän apartment on niinku keskikerroksessa. Meillähän on siis täällä 3 kerrosta. Ei oo paha. Isot propsit tolle klubitalon ravintolalle. On muuten hyvät safkat. Huomenna sataa vettä. Amerikka. Pelataan näitten tyyppien kanssa ja tää sikariporos keskittyy työntekoon huomenna. pakko tehdä rahaa välillä. Tänään johonkin illalliselle ei mitään, ei mihinkään. Ei mitään myrkytystilaa. Ei ruokamyrkytyksiä tänään. Täällä on joka yö